Niin tehdään niin, että ottakaa kahvikuppinen mukaan ja tulkaa seisomaan siihen kohtaan, jossa on tämän talon tuleva sisäänkäynti. Ja kuvitelkaa mielessänne, älkää päliskö keskenänne, vaan kuvitelkaa mielessänne, että kun te kävelette siitä ovesta sisään, niin mitä täällä silloin on, kun tää on valmis teidän mielestä? Päämaja, 4-in-1, Stairway to Heaven, toimintatehdas, taivas, 4-kerroksinen talo, sörkkämppä, symbia, rantakoti, nuka. Sitten seuraava, särö, Ismola, Visulahti. Meillä on meidän oma kepo, joka on kolmivuoroisen asioiden huomioon. Me otetaan itse tilaa haltuun tämmöisenä plastisena muotona. Puhutaan vähän tiimimallista, eli miten se on jäsentynyt sitten edellisen kerran jälkeen. Meillä on nyt ehdotus, joka on käynyt henkilöstön toimikunnassa. Siellä lukee suurimman osan ihmisten nimet. Ja sitten puhutaan hiukan valtiopäiviin valmistautumisesta. Rita kertoo siinä iltaan aika hyvin siltä osin suunnitelmia. Settataan selkeä ja helppo käsky ja Sauli alas sitten Inna ja Alma ainakin lähtee. Vammaistoimintaa pyöritetään. Sen jälkeen se Istu kiikkuspuolesta ja liikkumaan samat suosikiiset kiinni. kiinnostava kapistus. Tähän pakottaa kaikki muut sitten tulemaan sinne. Mitä? Tähän pakottaa nyt vähän tulemaan sinne. Niin siis tää on elämällä välttämätön. Niin.